Tämmöisiä paikkoja kutsutaan helposti räkälöiksi. Provocating and people think me as a weirdo, but that's okay, because that's part of the deal. Kaukana jossain on pikkuinen mäki ja siellä asuu Jämsän hallin väki. Let's say in Russia to have even a concert like a party like this is really privilege. Mäen huipulla tönöttää vanhan huonekaluliikkeen kiinteistö, jonka sisuksiin muutti asumaan elämäntapa. I look like this because I am this. Kukaan ei tiedä kumpi tuli ensin, Punk Pispalaan vai hallilaiset, mutta Pispalan harjun laelta virtaa kaljaa ja nostetaan malja alati jatkuvan alakulttuuriperinteen kunniaksi. Vastavirran terassilla on alkanut viimeisimmät pitkäaikaiset parisuhteeni ja ne on onneksi päättyneet muualla kuin PV-terassilla. Tätä on Vastavirta Club. Pispalassa sijaitsevalle Vastavirta Clubille. Raatihuoneella täällä jää. Ei kauaa kestänyt, kun on töissä. Suoraan raatihuoneelta. Sori. Älä töni mua.